Hei kaikille ja tervetuloa seuraamaan tätä ohjevideota, missä minä näytän teille, kuinka tuonne meidän online-palveluun rekisteröidytään. Aloitetaan rekisteröitymisprosessi tästä meidän etusivulta. Ja täältä meidän oikeasta yläkulmasta löytyy tämmöinen online-palvelupainike, joten painetaan ihan ensiksi siitä. Näin me siirrytään meidän online-palvelusivulle. Ja rekisteröintymisprosessi alkaa täältä, joten painetaan ihan ensimmäisenä tästä rekisteröidy-painikkeesta. Näin. Ja ihan ensimmäisenä meidän täytyy vahvasti tunnistautua, joten painetaan vielä kerran tästä rekisteröidy-painikkeesta. Tästä tekstin alapuolelta. Ja vahva tunnistautuminen tapahtuu joko mobiilivarmenteen tai verkkopankin kautta. Ja seuraavassa kohdassa palaamme. Näin, ja kun olemme tunnistautuneet palveluun, niin voimme siirtyä sovellukseen, eli painatte tästä Siirry sovellukseen kohdasta. Vahvan tunnistautumisen kautta teidän etunimi ja sukunimi löytyy täältä, joten seuraavaksi täytetään meidän puhelinnumero. Ja tässä käytetään +358 muotoa. Ja minä tässä esimerkiksi täytän sen nyt tällain esimerkin lailla. Sitten käytetään sähköpostia. Ja tähän mä syötän meidän omaa voiman sähköpostiosoitteen. Näin esimerkkinä. Eli tähän kohtaan kirjoitatte teidän oman sähköpostiosoitteen. Salasanaksi valitsette valitsemanne salasanan. Ja tässä kannattaa huomioida, että salasana pitää olla vähintään 8 merkkiä pitkä sekä sisältää numeroita, pieniä kirjaimia ja suuria kirjaimia. Ja tässä on tämä silmäpainike, josta voitte vielä tarkistaa, että miten olitte salasananne kirjoittaneet. Ja näin, niin kuin näette, niin olen tänne valinnut tämmöisen testi 1, 2, 3, 4 salasanan. Ja suosittelemme kyllä keksimään jonkun hyvän ja pitkän salasanan tähän. Ja tämä salasana pitää vielä vahvistaa tuohon alas uudelleen. Te voitte sen joko kopioida siitä tai kirjoittaa itse uudelleen näkyviin sen. Näin. Ja kuten huomataan, näissä kohdissa löytyy tämmöinen punainen tähti. Ja punainen tähti tarkoittaa sitä, että nuo kohdat ovat pakollisia. Eli jokainen noista kohdista tulee täyttää. Ja kun olette täyttäneet nämä kaikki tiedot, niin teidän täytyy vielä hyväksyä nämä käyttöehdot. Ja käyttöehdot pääsee tästä painikkeesta lukaisemaan läpi ennen tämän hyväksymistä. Nyt minä hyväksyn nämä käyttöehdot ja sen jälkeen voin painaa tätä rekisteröidy linkkiä. Eli tämä viimeinen painike tässä sivulla. Rekisteröinti nyt onnistui, ja tässä tekstissä sanotaan, että tarkista sähköpostia ja syötä saamasi vahvistuskoodi. Jos sähköpostia ei löydy, tarkistathan myös roskapostikansiosi. Ja nyt Oiva Omavoiman sähköpostiin olisi pitänyt tulla vahvistuskoodi, joten lähdetään sieltä katsomaan, että miltä tilanne näyttää. Minulla on täällä auki toisella välilehdellä minun sähköposti, joten tässä vaiheessa neuvon, että kirjaudutte sinne omaan sähköpostiin. Ja minulle tänne kilahtikin inboxiin, eli saapuneisiin kansioihin, oma voimalta varmistuskoodi. Ja tämä koodi saattaa olla nyt siellä roskapostissa, jos on vaikka eri sähköposti tai muu, joten sieltäkin voi käydä sen tarkastamassa. Ja varmistuskoodin käyn nappaamassa täältä. Ja niin kuin näette, niin tässä sanotaan, että varmistuskoodi oma voima online-palvelu on tämä. Nappaan sen tästä taas itselleni, eli kopioin sen, tai jos teillä on vaikka 2 näyttöä, niin voi sen ihan kirjoittaakin. Ja palaan sinne online-sivulle, missä siellä luki se, että minulle on lähtenyt se vahvistuskoodi sähköpostiin. Vahvistuskoodin laitan tähän kohtaan, se näkyy siinä ihan numerosarjana, ja sitten painetaan tästä lähetä koodi. Ja nyt luodaan minulle tunnusta. Ja tilin vahvistus onnistuu silloin, kun te pääsette heti ensimmäisellä kerralla tänne onlinein sisälle.
Kiitos kun katsoitte videota ja toivottavasti tästä oli teille apua.